Midjourney julkistettiin äskettäin 6.1 päivitys, ja tämä on muuttanut tätä jo entuudestaan parasta tekoälyä kuvien tekemiseen muutamalla tavalla eteenpäin. Ehkä tärkein juttu omasta mielestäni on sen parantunut kyky tehdä tekstiä kuviin. Tämä ei ole vielä täydellistä, mutta toimii monessa kohtaa aika hyvin. Tämän lisäksi se pystyy tekemään tarkemmin ihmis- ja eläinkuvia, joissa esimerkiksi ihmisten anatomia, kuten kädet ja jalat tai ylipäätänsä vartalon muodot pysyvät realistisempina. Lisäksi realismi ja ylipäätänsä se, että kuvat ovat uskottavia, on kasvanut melkoisesti. Toinen, mikä on parantunut, on se, että kun useampia kohteita on kuvissasi, niiden sijainnit ovat paremmin koherentteja. Eli esimerkiksi jos joku asia on jonkun edessä tai takana tai sivulla, nämä pystytään piirtämään paremmin. Lähdetään katsomaan hieman, minkälaisia juttuja tänne tulee. Aloitetaan hieman tekstistä ja tutustutaan sitten vähän näihin muihin asioihin ja katsotaan esimerkkikuvia, mitä sillä ollaan saatu tehtyä. Aloitetaan vertaamalla hieman kuvia. Tässä on ensin Midjourney 6 tehty kuva. Ja tässä niin kuin näemme on tehty klassinen peace sign. Mutta jos katsomme noiden sormien määrää, huomaamme tässä, että tuo määrä ei ehkä matchaakaan oikein. Tässähän nimittäin on 6 sormea. Mä olin onnistuneen näistä otoksista. Muissa oli muunlaisia vääristymiä. Tässä taas vastaava kuva, minkä pyysin 6.1 promptilla. Tässähän huomaamme, että sormien määrä on oikea. Itse sormet ovat pikkusen epätyydyttävämmän näköiset muutamasta kohtaa, mutta onnistuneempi ja anatomia on kohdallaan. Tässä näkyy hyvin konkreettisesti, miten 6.1 on parantunut. Tässä muutamia muita. Tässä on pyydetty isometristä perspektiiviä, millä yritämme hakea vähän sitä, miten hyvin uusi ja vanha versio rakentavat sellaisia kuvia, missä on asioita toistensa päällä. Ja täällä näkee joukko jo kohtia, missä kuvan sisältö on vähän vääristynyt. Esimerkiksi ihmiset, jotka kävelevät yhteen suuntaan, mutta jalat ja vartalo osoittaa toiseen suuntaan, niin kuin tuolla vasemmassa yläkulmassa. Tai hieman tuossa keskikohdassa näkyy nainen, jonka jalat puuttuvat. 6.1 toteutettu vastaava kuva sisältää myös joitakin pieniä hikkoja, koska tässä on tosi paljon yksityiskohtia, mutta ne hikat ovat ehkä luonteeltaan vähän pienempiä. Ja näemme täällä esimerkiksi totta kai tuossa suht keskellä yhden henkilön, joka on vähän vääristynyt. Mutta kokonaisuutena molemmat onnistuvat tällaisissa kuvissa, missä on erittäin paljon yksityiskohtia tekemään kyllä virheitä. Tässä saattaa olla hieman satunnaisvaihtelukin kyseessä. Kumpi kuva nyt on parempi, se on hyvin makukysymys. Tässä on tosiaan joko kameroita isometrisestä perspektiivistä. Tämä on taas 6.0 versiolla tehty. Tässä on pieniä perspektiiviongelmia, esimerkiksi siinä, että kamerat, jotka ovat toisten kameroiden takana, eivät välttämättä näytä olevan oikeilla etäisyyksillä toisistaan siihen, mitä voisi luulla. Mutta muuten tämä kuva on kyllä oikein onnistunut. 6.1 vastaavaa ongelmaa ei näy. Nämä kamerat ovat järkevämmin sijoiteltuja ja eivät näytä olevan liian lähellä tai luonnottomilla etäisyyksillä toisistaan. Ero ei kuitenkaan ole hirvittävän suuri ja molemmat onnistuvat aika hyvin tässä. Sitten pyysin tällaista kuvaa, missä näkyisi sormet napsauttamassa, ja kumpikaan ei itse asiassa onnistunut oikein saamaan kuvaa sormista napsautusasennossa. Tässäkin esimerkiksi sormet ovat kyllä, mutta etusormella napsauttaminen nyt on aika vaikeaa. Asento on kuitenkin ihan kivan näköinen. 6.1 taas loihti tämän näköisen kuvan, mitä voitaisiin pitää ehkä näköisenä napsautuksen loppuasentona. Tosin tässä on huomioon arvoista se, että tämmöinen hyvin monimutkainen sormien asento on saatu oikein, ja kokonaisuudessaan tämä asentohan on hyvin luonnollisen näköinen kuva kädestä. Sitten pyysin kuvia miehestä meditoimassa. Molemmat onnistuivat tässä itse asiassa sangen hyvin, eikä minulle tästä 6.0 kuvasta mitään merkittävämpää nokan koputtamista. Tässä vielä vertailukuvana 6.1 toteutettu kuva. Tietysti risti-istunta-asentoja voidaan tehdä erilaisilla tavoilla, ja näissä molemmissa risti-istunta näyttää hieman epämukavalta, mutta ei tätä voi vielä epäonnistuneeksi kumpaakaan sanoa. Pyysin sitten kuvaa naisesta joogasta käytettävässä warrior eli soturi-asennossa. Kumpikin onnistuivat aika kivasti. Tässä 6.0 tehdyssä saattaa olla, että kyseessä on vain erittäin pitkä nainen, mutta hänen raajat ovat kyllä melkoisen pitkät, ja tätä voisi pitää ehkä hieman vääristymänä. Muissa vaihtoehdoissa oli myös omanlaistaan pikkuongelma, mutta tämä oli mielestäni paras 6.0 tekevä. 6.1 taas tuo asento on erittäin hyvän näköinen. Ja taaskin tässä emme nyt arvostele sitä, kumpi näistä on oikeampi soturiasento, vaan puhtaasti anatomian oikeellisuutta. Ja tässä esimerkiksi mielestäni mittasuhteet kehossa vaikuttavat luonnollisemmilta. Tässä on sitten kuva naiskiekon heittäjästä. Tämä on aihe, mihin tekoälyt eivät tänä päivänä pysty. 6.0 teki naiskiekon heittäjästä tällaisen kuvan, ja siinä ei näyttäisi olevan kiekkoa eikä tuo asentokaan oikein heittämisasento, mutta varsin dynaaminen kuvahan tämä on. 6.1 sitten loi tällaisen. Siinäkään ei varsinaisesti ole
kiekon heitteestä kyse. Molemmilla anatomia onnistui sangen hyvin, vaikkakin kuva itsessään meni pieleen. 6.1 on huomionarvoista se, että toisessa jalassa näkyy pieni vääristymä, eli tuossa kuvasta katsoen oikeanpuolimmaisessa jalassa, jos katsomme alaosaa, on pieni tuommoinen muodon muutos. Mutta muuten tässäkin anatomia on onnistunut aika hyvin. Pyysin myös kuvaa naisesta heittämässä keihästä ajatellen, että se olisi ehkä helpompi kuin kiekon heitto, ja eivät nämäkään nyt erityisen hienosti onnistuneet. 6.0 näemme tässä tämmöisen perspektiiviongelman, missä keihästä heittävä käsi on vasemmalla puolella, mutta keihäs katoaa tuonne oikealle puolelle, mikä olisi erittäin luonnoton asento, missä heittää. Lisäksi keihästä ei jatku hänen päänsä takaa. 6.1 onnistui tässä anatomiassa vähän paremmin. Tässäkin keihäs on tietysti täysin vääränlaisessa asennossa, eikä muistuta mitenkään sellaista keihästä, mitä ihmiset heittäisivät, mutta jälleen anatomia on hieman onnistuneempi. Tässä taas on kuva, missä pyysin käsiä. Ja tässä tämä loi minulle 6.0 tällaisen maalauksellisen kuvan, missä on tällaiset hieman ryppyiset vanhemman henkilön kädet hyvin läheltä. Anatomia onnistui tässä aika hyvin. Muut versiot, mitä pyysin tässä, eivät olleet niin onnistuneita. Mitä nyt tuo yksi peukalo on varsin voimakkaasti taipunut, mutta itse asiassa tunnen monia ihmisiä, jotka voivat taivuttaa peukaloita tuolla tavalla. 6.1 vastaavaa kun pyysin, sain tällaisen kuvan. Tässä kädet eivät ole terävänä, mutta niiden asento on itse asiassa suhteellisen luonnollinen ja anatomia on jälleen onnistunut. Nyt kun olemme nähneet hieman minkälaista jälkeä uusi Midjourney tekee, tutustutaan toiseen aspektiin, mikä tässä 6.1 on erittäin kivaa. Eli miten voit tehdä kuvia, missä on tekstiä. Aloita yksinkertaisesti avaamalla Midjourney joko sen nettisivujen kautta tai sitten Discordin kautta. Syötä sinne sitten prompti kuvan luomiseksi. Syötä prompti normaaliin tapaan. Tässä esimerkiksi syötän seuraavanlaisen. Haluan siis lautasen, missä on erilaisia muffinsia, joista yhdessä lukee, että se on gluteeniton. Huomaa, että tässä on hyvin tärkeää laittaa lainausmerkkeihin se, minkä haluat näkyvän tekstinä. Paina sitten Enteriä. Koska käytän Midjourneytä nettisivun kautta, voin sitten mennä tänne Create-välilehdelle, ja tämän Create-välilehden huipulta löydän tietysti tuon valmistuvan kuvan. Ja tässä meillä on 4 kuvaa. Jos katsotaan näitä lähemmin, huomaamme, että käytännössä kaikki onnistuivat, eli teksti onnistui oikein hyvin, eikä siinä ole kirjoitusvirheitä. Palataan takaisin Create-välilehdelle ja kokeillaan vielä toista. Syötetään nyt aivan sama juttu, eli siirrän hiirenkursorin äskeisen promptin päälle, joko mennä sieltä Use Text. Mutta nyt pyydänkin sen suomeksi, eli gluteeniton. Painetaan sitten Enteriä. Ja saimme jälleen 4 kuvaa, joissa kaikissa teksti näyttäisi onnistuneen täysin virheettä. Mitä pienempiä tekstimääriä käytät, sitä todennäköisemmin onnistut. Toinen, mikä vaikuttaa tähän, on se, että sinulla on joku konkreettinen paikka, minne se teksti laitetaan, eikä teksti ole vain yleisesti kuvassa. Kokeillaanpa toisenlaista esimerkkiä. Tällä kertaa pyydän tällaista avaruusaiheista juttua, mutta syötän tänne pidemmän tekstin, minkä haluan kuvassa näkyvän. Vaihdetaan myös hieman kuvasuhdetta. Vaihdetaan tätä esimerkkiä varten kuvasuhde tällaiseen laajakuvaisempaan 16:9 kuvasuhteeseen. Ja nyt saimme kuvia, joissa teksti ei ole läheskään niin onnistunutta. Tässä ensimmäisessä esimerkiksi näemme, miten teksti on levinnyt ja hajonnut tuolla tietokoneen sisällä. Jos katsomme toista, näemme täällä, että siinä on hieman tuon tyyppistä tekstiä, mitä pyysin, mutta ei ihan paikallaan. Seuraavassa myös. Tässä huomaamme, että sanat ovat enimmäkseen siellä, mutta eivät oikein oikeassa järjestyksessä, eivätkä istu tuohon tietokoneen näytölle luonnollisesti. Ja viimeisessä myös vähän samaa ongelmaa. Isommat tekstimäärät rikkovat tämän selkeästi. 1 tai 2 sanaa onnistuu yleensä hyvin, sen pidemmälle kun mennään aletaan saada virheitä. Kurkataan sitten hieman lisää esimerkkejä, mitä olen Midjourneyllä tehnyt. Nämä ehkä antavat paremman kuvan siitä, minkälaisissa tilanteissa Midjourney tuottaa järkevää tekstiä. Tässä on yksi ensimmäisiä testejäni. Pyysin siinä naista bikineissä, jolla on kyltti, jossa lukee web-opettaja. Tämä onnistui täydellisesti. Tästähän tulee aina 4 variaatiota ja muut variaatiot olivat itse asiassa kanssa onnistuneita, mutta eivät ehkä täysin sopivia tällaiseen videoon, joten valitsin tämän esimerkiksi. Tosin, jos katsomme tätä hieman tarkemmin, huomaamme tässä muutamia mielenkiintoisia yksityiskohtia. Tietysti, koska tämä on Midjourney-kuva, kuvan yleiset yksityiskohdat ovat kaikki kohdallaan, eli emme löydä ylimääräisiä sormia tai mitään muuta sen tapaista. Toisessa kädessä on näkyvillä vain 3 sormea, mutta tällaisessa kuvassa se voisi olla luontevaa, koska yksi sormi voi hyvin jäädä tuonne kyltin taakse esimerkiksi. Mutta sitten jos katsomme tätä kylttiä tarkemmin, huomaamme, että tuo teksti on totta tosiaan tähän tehty niin, että se näyttäisi esimerkiksi jollain liidulla tai muulla vastaavalla tussilla piirretyltä. Eli teksti ei ole vain läimästy tähän kuvan päälle, vaan se totta tosiaan on luonnollinen osa tätä kuvaa.
Muutamia muita esimerkkejä. Tässä pyysin ihan vaan taivasta, jossa on sana tulevaisuus. Pyysin tässä, että pilvet muodostaisivat sen, mutta se ei näyttäisi onnistuneen. Tässä ei ole ihan yhtä hyvä kyky kuin esimerkiksi ideogrammissa rakentaa tällaisia tekstejä erilaisista elementeistä. Tässä taas sitten pyysin tietokonetta, jonka sisällä haluaisin tekstin tietokoneen jumissa. 4 variaatiosta, mitkä tämä teki, vain yhdessä tämä suomi oli kohdallaan, eli muut variaatiot, niissä oli teksti hyvin vääristynyttä. Kuitenkin sain tämän onnistumaan varsin hyvin, ja tietokone, minkä se teki, oli mielenkiintoisen näköinen, vaikka tässä ei ehkä olekaan kunnollista error-messagea ruudulla. Tässä toinen, missä pyysin suomenkielistä tekstiä, tässä tapauksessa sammuta Windows väkisin, mutta sana väkisin jäi siltä tekemättä. Kuva on muuten kuitenkin varsin onnistunut. Prompti tässä oli pitkälti sama kuin äsken. Sitten taas vaihdoin hieman aihepiiriä. Pyysin tällaista taikakirjaa, jossa olisi tekstinä Necronomicon kannessa. Ja tämähän onnistui aika kivasti. Pientä vääristymää näkyy yhdessä kirjaimessa. Tuo necro-sanan O on muuttunut vähän tuommoiksi hassuksi, mutta tuota voitaisiin pitää myös tyylikeinona. Pyysin samalla promptilla myös erilaista kirjan tekstiä, Book of the Dead, ja tämä onnistui myös oikein hyvin. Mitä nyt dead-sanassa D:n ja En välissä on ehkä vähän liikaa tilaa. Sitten pyötin tämän perusteella kysyä versiota klassikosta, eli ovia, missä lukee tämä Do not open dead inside edessä. Ja tämä tuotti muutamia epäonnistuneita tekstiä. Tämä oli kaikkein onnistunein vaihtoehdoista. Tekstihän tässä lukee Do not open dead Dean dead inside. Muista puuttui sanoja ja muita. Tässäkin kuitenkin tämä on onnistuttu kirjoittamaan tuollaisella spraymaalityylillä. Pyysin sitten huvikseni samaa vielä tähän kirjaan, ja sain tällaisen Do Not Open Dead Inside-nimisen kirjan, joka itse asiassa onnistui äskeistä paremmin, mielenkiintoisesti. Mitä nyt notissa on vähän turhan pitkä tuo NN-viiva. Tämän jälkeen päätin pyytää tällaista värikästä ninja-hahmoa Naruton tyylillä, ja tämä päätti tehdä Naruton. Pyysin siihen myös tekstin Rasengan Naruton liikkeen mukaisesti. Tässä kuvassa oleva Naruto on itse asiassa 3D-mallinnus eikä niinkään tuo animaatio, eli tämä on mitä ilmeisemmin mallintanut Naruto-pelien tyyliä. Tosin muissa variaatioissa, mitkä tässä samasta tuli, olivat kohdallaan oikeastaan kaikki yksityiskohdat, mutta sitten niissä oli tällaisia, mitkä näyttivät oikealta piirretyiltäkin, ja tässäkin tuo Rasengan teksti on selkeästi heitetty tonne hienosti. Tämä vähän ehkä kertoo meille, että tämän tapaiset fanikuvat ovat mukana Midjourneyn koulutusaineistossa. Pyysin sitten myös tätä samaa asiaa ilman, että saisin tänne tekijänoikeudella suojattua hahmoa, ja sain tämän tyyppisen lopputuloksen. Lightning Fist-tekstillä varustettu hahmo on mielenkiintoisen näköinen, mutta nyrkki näyttäisi olevan tuossa väärinpäin. Muissa variaatioissa tekstiä ei onnistuttu kirjoittamaan oikein. Pyysin samaan vielä huvikseni suomeksi, koska suomen kieli vaikutti olevan aika haasteellista tälle. Ja itse asiassa, kuten seuraavista esimerkiksi tulemme huomaamaan, suomen kieli tuotti yleensä enemmän ongelmia kuin mitä englanniksi. Tämä oli onnistunein pyyntö samasta kuvasta pyynnöllä salamanyrkki, ja niin kuin näemme, se kirjoitti tuohon salamanyrki, ja tuo Y on mennyt omituisiksi, ja M-kirjaimessa myös on yksi ylimääräinen tuommoinen kaari. Sitten pyysin kuvaa 3D-shooteripelistä, jossa olisi iso teksti Double Damage ruudulla, ja lopputulosta ei voida sanoa vähempää kuin aika lailla täydelliseksi. Itse asiassa minulla oli vaikeuksia valita, minkä kuvista otin, koska kaikki oikeastaan onnistuivat. Kun pyysin samaa suomeksi, sain yllättävän onnistuneita lopputuloksia. Ainoastaan yksi lopputuloksista oli sellainen, että teksti oli vääristynyt, ja tämä oli mielestäni kaikkein tyylikkäin näistä variaatioista, mitä sain. Pyysin sitten tällaista sivulta kuvattua tappelupeliä, jossa lukisi KO ja 2 hahmoa ruudulla, toinen olisi maassa. Midjourney prompteista yksikään ei saanut tuota toista hahmoa maahan, mutta tämä KO-teksti tuli erittäin tyylikkäästi kaikkiin variaatioihin. Kun pyysin samaa suomeksi pyytämällä tuon sanalle tyrmäys, sain vaihtelevaa jälkeä. Enimmäkseen se onnistui kirjoittamaan jotain sinne päin, mutta äänpisteet jäivät poikkeuksetta puuttumaan näistä esimerkkeistä. Tässä esimerkiksi tuo kuva itse asiassa ei ole myöskään kauhean onnistunut, nuo hahmot ovat vähän vääristyneitä. Sitten pyysin sellaista kuvaa, missä olisi tämmöinen satutilanne, missä on tuhkimo lasi arkussaan ja prinssejä jonollinen odottamassa pussaamaan. Ja tekstiprompti, mitä tässä pyysin, oli sitten $5 pussata. Ja niin kuin näemme, saimme jotain sinne päin. Mitä nyt tuhkimo näyttää olevan vähän hereillä tässä kuvassa toisin kuin sadussa varsinaisesti.
Pyysin myös toista variaatiota tästä, jossa sain hyvin mielenkiintoisen version, missä Tuhkivo näyttää pussaavan toista prinsessaa tuolla kopissa. Ehkäpä tässä mä halusin enemmänkin, että voisitte katsella heidän pussailuaan vitosella, kuin saada niitä pusuja. Toinen hahmo tuolla lasikopin sisällä näyttäisi myös tulevan samasta hameesta, mikä on sanoin mielenkiintoista. Kun pyysin tätä suomeksi, eli sama prompti muuten, mutta pusu 5 €, saimme tällaisen. Eli pususana tuonne tuli oikein hyvin, mutta tuo euromerkki ei onnistunut yhdessäkään variaatioista. Pususanakin oli hieman vaikea, mutta se onnistui enimmäkseen eri variaatioissa. Erikoismerkit, ääkköset, tuntuvat aiheuttavan tälle ongelmia. Sitten pyysin kuvaa tatuoinnista, jossa olisi Her for President, viitaten, että tässä kannatettaisiin naista presidentiksi. Ja englanninkieliset versiot onnistuivat kaikki. Yhdessä oli yksi kirjain mennyt pieleen ja toisessa for-sana oli toistettu 2 kertaan, mutta muuten kaikki näyttivät itse asiassa aika hyviltä virheistä huolimatta. Kun pyysin tätä suomenkielistä versiota, jossa olisi nainen presidentiksi teksti, sain myös yllättävän onnistuneita. 2/4 oli sellaisia, missä teksti oli luettavissa ja kuva näytti hyvältä. Tämän jälkeen pyysin tällaista pilleripulloa, jossa lukisi Cure to Ignorance, joka on yksi tämmöinen slogani, mitä olen aikaisemmin käyttänyt yhdessä tekoälyprojektissani. Ja sain tämän näköisen lopputuloksen. Tässä kun pyysin tämän suomeksi, aloimme päätyä vaikeuksiin. Pidemmät suomenkieliset sanat olivat selvästi vaikeita Midjourneylle, eikä se onnistunut yleisesti niissä yhdelläkään kerralla. Tosin suomenkieliset sanat lyhyempinäkin tuottivat joskus vaikeuksia. Tässä esimerkiksi pyysin tämmöistä teatterilavaa, jossa olisi 3-ulotteiset kirjaimet, jotka sanovat show. Ja sain muutaman aika onnistuneen, tämä mielestäni kaikkein paras näistä, mitä se tuotti. Kun vaihdoimme sanan show sanaksi näytös, alkoi ongelmia tulla. Lyhyet suomenkieliset sanat enimmäkseen onnistuivat, mutta ääkköset tuottivat valtavia vaikeuksia, ja tämä oli lähimmäinen onnistunut näistä. Tässäkin näemme, että kirjaimet eivät ole kauhean 3-ulotteisia, ja sana näytöskin on kirjoitettu nautas, ja nuo äätkirjaimet ovat vähän sinne päin. Pidempien tekstien kanssa oli paljon vaikeuksia. Pyysin tässä esimerkiksi kuvaa, jossa on nätti nainen GTA-pelien tyyliin, jolla on kyltti, ja kyltissä lukee ihan englanniksi vain Text with Midjourney. Ja sain itse asiassa yhden onnistuneen. Mutta tämän onnistuneen takana oli erittäin monta yritystä, koska kerrasta toiseen sain epäonnistuneita. Esimerkiksi tässä Create Textin Midjourney oli tämä lopputulos. Tai kun pyysin samaa, mutta halusin, että kuvia Midjourneyllä, sain tämmöisiä Images with T Midjourney. Tai sitten kun pyysin tätä suomenkielisellä tekstillä, että Midjourney kirjoittaa kuviin, tässä oli lopputulos, mitä sain. Kun vaihdoimme tuon naishahmon mieshahmoon, muuten samalla oikeastaan, saimme itse asiassa yhden onnistuneenkin. Tämä Create Text with Midjourney, tässähän tuo Create on mennyt vähän hassuksi, mutta sitä voitaisiin pitää vähän tämmöisenä tyylisuuntana kanssa. Joka tapauksessa pidempi teksti englanniksikin tuotti paljon vaikeuksia. Pidempi teksti suomeksi oli aivan mahdottomuuksia. Loin muutaman tällaisen, missä kokeilin tehdä videoilleni thumbnaileja, esimerkiksi tässä lukee tehtävien hallinta Teamsissa, ja kuten huomaamme, ääkköset eivät ole yksikään onnistunut, vaikka tämä on onnistunut saamaan tuon sanan kohdalleen. Tästä itse asiassa jouduin tekemään useamman variaation, koska innostuin, kun sain näinkin hyvän siitä, ja näin lähelle onnistunutta tekstiä en päässyt missään seuraavassa yrityksessäni. Yritin tehdä myös thumbnailin pyramidihuijaukset TikTokissa videotani varten, ja tässä oli lähimmäinen, mihin pääsin. Kuten näemme, tämä ei ole erityisen onnistunut. Tässä toinen versio, mistä itse asiassa pystyin sitten kuvan käsittelyllä tekemään käyttökelpoisen, mutta tässäkin näemme, että pyramidi ja huijaukset on kirjoitettu erikseen, ja TikTokissa sana on toistettu muutamaan kertaan ja osittain vääristyneenä. Kun pyysin taas pidempää tekstiä englanniksi, tässä tapauksessa tekstin In the case of emergency, keep calm and read the guidebook. Sain useita versioita, joista yksikään ei oikeastaan ollut kauhean hyvä. Tämä oli kaikkein onnistuneen. Tässähän näemme tuon pääasiallisen tekstin jopa luettavana tuossa vihossa, niin kuin pyysimme. Tosin vempeleet pöydällä ovat vähän kummallisia. Esimerkiksi tuo kamera tuossa oikealla puolella on todella hassun muotoinen. Ihan tuolla suhteella olevia kameroita, en tiedä onko edes valmistettu. Vasemmalla oleva laatikkokamera sen sijaan näyttää hieman oikeammalta. Kun pyysin useampaa erillistä tekstiä, homma epäonnistui joka kerta. Jopa silloin, kun pyysin lyhyttä tekstiä. Esimerkiksi tässä halusin vihaisen näköisen miehen, joka vaatisi lisää hiilienergiaa, ja sitten surullisen näköisen naisen, joka vaatisi puhdasta energiaa, ja lähimmäinen, mihin pääsemme, oli nainen, joka vaati lisää energiaa, ja mies, joka vaati lisää hiilienergiaa. Muissa vaihtoehdoissa tekstit menivät ihan sekaisin ja sikisokin.
Kokeilin myös piruutta, niin mitä tapahtuisi, jos pyytäisin yksittäisiä kirjaimia. Eli pystyisinkö sillä tavalla tavaamaan esimerkiksi tälle sanoja, ja lopputulokset eivät oikeastaan tällä menetelmällä onnistuneet ollenkaan. Joitakin kirjaimia sain, mutta en välttämättä juuri niitä kirjaimia, mitä pyysin. Pienenä loppukevennyksenä. Täällä tehdyt kuvat tekstillä toimivat erityisen hyvin myös Kling-videogeneraattorin kanssa. Eli kun otin tällaisen kuvan, minkä olin tehnyt, ja syötin sen Kling-generaattoriin ja muutin sen videoksi, sain erittäin kivan näköisiä videoita aikaiseksi. Klingillähän on vähän ongelmana se, että nuo tekstit tapaavat vähän vääristöä, mutta kun tässä oli vähän isompia tekstejä, tällä tavalla ne pysyivät ehinä. Lyhyestihän tämä nyt menee niin, että mitä lyhyempi teksti sinulla on, sitä paremmin Midjourney sen pystyy tuottamaan. Mitä enemmän teksti on englanniksi, sitä paremmin Midjourney sen pystyy tuottamaan. Ja mitä paremmin teksti on sellaista, että sinulla on joku looginen paikka sille, sitä paremmin Midjourney pystyy sen tuottamaan. Eli jos haluat tekstiä leijailemassa avaruudessa, se on vaikeampaa monissa tilanteissa kuin se, että teksti lukee vihossa. Toisaalta jos sinulla on jokin sellainen asia, mistä tekstille on esimerkkejä, kuten vaikkapa nuo tappelukuvat, missä pyysin KO-tekstin tuohon keskelle. Sellaisista näillä oli paljon esimerkkejä. Tai tuo Naruto-kuva, jossa tuo teksti Rasengan oli laitettu mukaan. Niistä oli tekoälyllä myös paljon esimerkkejä, joten se pystyy paljon paremmin tuottamaan semmoisen lopputuloksen, mikä näytti hyvältä. Kannattaa kokeilla vähän erilaisia tekniikoita. Mutta lyhyesti sanottuna, yritä pyrkiä siihen, että kun haluat tekstiä jonnekin, älä yritä tehdä mitään ihan liian omaperäistä, vaan nimenomaan sellaista, että sinulla on joku luonnollinen paikka sille tekstille, jostain semmoisesta, mistä epäilet, että tekoäly olisi voinut saada oppia aikaisemminkin. Henkilö pitämässä kylttiä tai muu vastaava on hyvä esimerkki semmoista paikasta, missä luonnostaan olisi tekstiä, ja semmoisissa yleensä tekstin teko onnistuu paremmin kuin semmoisissa, missä ei niin luontevasti. Suomen kieli on myös merkittävä haitta vielä. Englannin kieleen tunnistetut sanat tuntuvat onnistuvan paljon paremmin, kun taas suomen kieli tai pitkät sanat englanniksikin ovat varsin vaikeita tekoälylle. Suomen kieli saattaa olla vaikeaa tietysti myös senkin takia, että jos pitkät sanat englanniksi ovat vaikeampia tekoälylle tuottaa, suomen kielen sanat yleensä ovat aika pitkiä, joten tekoäly rupeaa hikkailemaan niiden kanssa. Joka tapauksessa tässä vähän ohjeita, miten voit käyttää Midjourneytä vähän paremmin ja tuottaa sillä tekstillisiä kuvia. Haluaisin vielä kysyä, onko tekstin tuottaminen kuviin jokin semmoinen, mitä olet odottanut ja jolle sinulla olisi käyttöä? Haluatko pelkästään kuvia ihan perinteisinä kuvina, vai olisiko jotain tarvetta tuottaa sellaista sisältöä, missä kuvissa olisi tekstiä? Kerro kommenteissa omat mielipiteesi asiasta. Lisäksi muista käydä tilaamassa kanavani, täältä nimittäin opit uutta tekoälystä, digitaalisesta taidosta ja muusta sen sellaista joka ikinen päivä. Kannattaa toki myös käydä tykkäämässä sitä videosta, jokainen tykkäys auttaa myös kanavani kasvamaan, joten olen niistä myös kiitollinen. Lisäksi voit liittyä YouTubessa kanavani jäseneksi. Kanavan jäsenet pääsevät katsomaan kaikki tulevat videoni ennakkoon, ja kanavallanihan on itse asiassa aikamoinen määrä videoita, mitkä ovat tulossa kuukauden tai jopa joskus pidemmälläkin kaikkien katsottavaksi, ja pääset katsomaan jokaisen niistä kanavan jäsenenä vaikka saman tien. Osa näistä videoista lykkäytyy eteenpäin, koska sitä mukaan kun teen uusia videoita, monesti ne myöhimmäksi aikataulutetut videot saavat sitten lykkääntyä poispäin, kun haluan jonkun tällä hetkellä pinnalla olevan aiheen mieluummin julkaista nyt, mutta jäsenet pääsevät siitä huolimatta katsomaan nekin videot, mitkä sitten muille lykkääntyvät pidemmällekin, vaikkapa heti. Joka tapauksessa paljon kiitoksia tämän videon katselusta. VVV kiittää ja kuittaa.